kiloa euroa. Se on hyvän näköistä. Alkoholisti. Eh niin ootko? Vänta lite hördu. Is it favorit? Se on siideriä. Siideri on vähän. Jukka on putti. On pelottava. Hilarious. Mennään omaan tän kuvaan. Pysy siinä. Normi Vaasa Connection. Ai sinne pääsee. Hyvä! Millataan! Hei! Ei se kiinnostaa. Tähän me jäädään kaikki. Merjo! Hyrillataan! Helvetin hevosen naama! No niin! Morjesta! Hei, mitä sä oot nuoremmilla? M-luuri! Oot sä Espoosta vai missä? Helsingistä. Helsingissä? Sä pöydät siellä Uusimaan puolella? Joo. Eskalaattor, Vaasa, Tampere, pyörii yleensä Vaasa. Kyllä mäkin Seinällä pyörin. Seinällä pyörii? No mulla on nyt tää naamaripää, mä pistin vedonpuun, tää yksi äijä pysyy pitää, niin mä pidän tää nyt päällä. Ei ikinä ammu kasvoja, mutta... Se pukee sua. Ei se mitään, näin se mennään. Tää on vähän vaikea saada happea, mutta... Ai heti! Mitä juoset pitää, mä voin juoda mitä on. Rupee vituttaa jo. Onko ne vielä? Kaikki päässä, hyvä! Morjesta! Kuka miehiä on? Ei, sulla on makia naama. Eiks oo? Näkää röökiä tuosta savuutta. Ei kun mä yritän juoda, mut ei se juomaan. Lähdin miten tähän. Näetkö mikä hevonen? Joo!